Ja tervetuloa Kaunostupan kanavalle! Tänään meillä on täällä tämä 12 Days of Christmas. 12 Days of Christmas. Ja tänään meillä on me kaunostupelaiset plus Anni! Siis Anni on entinen kaunostupelainen, mutta tänään hän on täällä vierailevana tähtenä meidän kanssa. Meillä on täällä tämmöinen Christmas tag, eli joulutag. Mikä on tag? Tagi. Missä minä kysyn näiltä neitokaiselta vähän kysymyksiä, joten aloitetaan! Eli tässä on siis 8 kysymystä ja jokaisen kuuluu sitten vastata. Myös sinä. Tiedätte. No vaikka. Ensimmäinen kysymys. Anna joku semmoinen ääni, jossa sä ilmaiset kuinka innoissasi saat tästä jouluajasta. Toinen tagi kysymys on, että mikä on paras lahja, minkä sä oot ikinä saanut ja minkä takia? Oikeastaan sika vaikee. Kaikki on niin hyviä. No, mä voin kertoa nyt, että Peten kanssa, kun mä oon ollut tässä näin nytten jokunen vuosi, niin aina kaikki parhaat lahjat on tullut Peteltä sen takia, kun mä oon ostanut niitä. Mä vähän mietin tohon, että mulla on ehkä mun eka tietokone, kun mä sain mun ekan oman pöytämäkin joskus 2007 vuonna. Niin mä olin mäkin olisin kyllä iloinen, jos mä saisin sellaisen. Mulla siis ensimmäinen tulee mieleen. Tää on tämmönen jonnet ei muista tyyppinen lahja, mutta siis radio. Siis semmonen radio, millä voi soittaa CD-tä. Hei, nyt mä muistan myös, mikä oli ollut tosi hyvä lahja. Mä sain Barbie-talon pienenä. Se oli niin hieno! Mikä on kaikista niin kun, surkein lahja, mitä te olette saanut ja minkä takia? Siis mä sain joskus, mä oon itse tehnyt puukäsitöissä semmosen laatikon, minkä mä maalasin keltaiseksi, niin mun veli oli ottanut sen ja laittanut sinne 5 senttiä ja se antoi sen mulle. Eikä! Tää tapahtui siis about 10-15 vuotta sitten, että... Okay. Mut silti, joo, muistan sen edelleen. Se oli aika huono lahja. Saattaa kuulostaa hirveältä. Mä vihaan kaikkia pehmeitä lahjoja ja kaikkia sukkia, mitä mä... Mä rakastan sukkia! Kun niitä tulee joka vuosi. Joo, no niin, sarmin rumia yleensä. Mä rakastan sarmin niitä. Ja rumia sukkia myös. No, huonoin lahja on se, kaikki mitä en saanut silloin, kun mä olisin halunnut. Laula tästä yksi tämmönen pieni näyte sun lempi joululaulusta. Oi, näitä on niin paljon! Oi jouluyö! Oi joutumassa! Taas näiden jumalabiisi. Siis paras joulubiisi on Michael Bublé. You look a lot like Christmas everywhere you go. Se on myös mun. Mä en tykkää joululaulusta. Okei, tää on hyvä. Mikä on paras joululeffa? Lumijukka. Okay, mun mielestä se aina. Mun on kyllä pakko saada se. Ja joulupukki ja noita rumpu. Se on hyvä, se on hyvä, se on hyvä. Mä tykkään yksin kotona leffoista, ne on ihan sikahyviä. Tässä pitäis näyttää nyt, että kuin hyvä sä oot tota paketoimaan joululahjan. Sitten yksi kysymys, täällä on toka vika kysymys jo. Että jos sä pystyisit nimetä niin kuin yhden joulupukin poroista uudelleen, niin miksikä sä nimeisit sen? Gunnar. Petterihan voisi olla vaikka Petra. Gunnar, Petra, mitä muita? Mä oisin varmaan joku Karle Kikkelsen. No niin oli. Kikkelienni. Siinä oli hyvä nimi. Viimeinen kysymys on, että mikä on sun lempiasia joulussa? Jeesus. Riisipuuro. Tunnelma. Klöki kai. Oo joo, klöki, piparit, joulupuuro. Se, että sä saat antaa niitä lahjoja. Joo, ja saada hyviä lahjoja. No, mutta se on myös se, että sä valmistat. Mulla on lemppärit on se, että mä valmistan ja sitten joulua. Mä laitan ne kaikki koristeet. Oi, mä tykkään siitä. Ja sit mä kerään niitä lahjoja. Mulla on se, että nää mä annan mun äidille, nää mä annan mun siskolle, nää mä annan... Sillä ja silleen, että mä sen, ai vitsi mä tuun antaa niin hyviä lahjoja! Mäkin tykkään just niinku lahjoista ja myös niitten antaminen on niinku maailman parasta. Ja saada tietysti. Totta kai se on kiva myös saada lahjoja. Ja kaikki paketoiminen ja suunnittelu on semmonen on oikeesti tosi kiva. Se suunnittelu just, siis tunne. Ja sit se kun saa sen mantelina. Mä en oo ikinä saanut. Mä oon saanut siskopuuroa meille koskaan. Nyt musta tuntuu, että mulla on ollut tosi rankka lapsuus. Sulla on nyt pakko myöntää. Tietysti kun mä oon ollut aina, mä oon joka ikinen joulutöissä. Mutta joulu on se tunne, mikä silloin sydämessä. Kulkuset soi, jossakin äiti lasta seimeen kapaloi. Niin, tässä oli nämä kaikki kysymykset ja vastaukset. Ja linkataan meidän kanavat tohon alas. Muistakaa tilata ne. Kaikkien muiden paitsi Annin kanava, kun se on tärkeä. Hyvää joulua!